Mä vietin tänään Timin, eli mun kummipojan rippijuhlia. Ja nyt Timi saa virallisesti mennä kirkossa naimisiin, että onneksi olkoon. Tästä alkaa mun viikko kohti Pariisia, eli me ollaan oltu mun kotona täällä Eurassa nyt viikonloppu. Ja moikka! Ja lähtö nyt kohti Helsinkiin, ja ensi viikolla alkaa taas kovat treenit kohti Pariisin kisoin, eli lauantaina nostetaan Pariisissa. Eli tervetuloa mukaan seuraa mun kisavalmistavaa viikkoa. Huomenta! Ja ollaan saavuttu takaisin Helsinkiin. On maanantai mun lempipäivä. Vaikka mä nukun aina huonosti sunnuntai-välisenä, niin maanantai on silti mun lempipäivä. Ja koska mulla palvelu pelaa, niin mulla on täällä mun hieroja, Essi, joka on nyt perinteiden mukaan niin viimeiset 3 maanantaita hakenut, mutta maanantai-aamulla hierojaan. Sanoisin, että on ihan vimpan päälle kuule palvelu tuo Suomen nuorisohjelohierontakeskuksessa, kun kotoa asti haetaan. Mut nyt me lähdetään. Me ollaan vähän myöhässä. Puhutaan nuorten kesätöistä. Ai, hei. Hei, hei. Huomenta. Niin, pointti on ollut se, että sinä kun sinä ja minä ollaan mennyt töihin, niin se on ollut ihan yksi paska hailee, vaikka me ajattais mansikoita. Kunhan niin kun on päässyt töihin ja voinut sanoa, että mulla on kesätyöpaikka. Ollaan myyty jätskiä ja ollaan kerätty lehtiä ja mäkin ollut siivoojana ja kaikkea niinku... koiria ja... On. Mut siis nykyään kun se niinku... Mä oon haastatellut itse kesätyöntekijöitä. Kun sä kysyt silleen, että milloin sä haluaisit aloittaa työt, niin mä haluan pitää pari viikkoa lomaa nyt kun koulu on ohi. Ja sit mä haluan lopettaa pari viikkoa ennen kuin koulu alkaa. Ja sit mielellään niin kun se liksa pitäisi olla semmonen niin 15-20 euroa tunti. Sit kuuntelet silleen itse, että joo, että kun mä aloitin duunit, niin mun liksa oli 8 euroa tunti. Mä oon tehnyt töitä 4 euroa tunti, et ihan vaan lapsityövoimaa. Niin, mut siis sekin oli just se, että mäkin näin sen, että kun mä käyn nyt kesän töissä, niin mä saan ensi kesän helpommin duunia. Sama kuin mun loottois lääkärin hommissa. Mä olin palkattomalla työharjoittelulla. Kaikki ihmettelivät miksi, että kun mä olisin voinut tehdä raksahommia ja saa rahaa. Niin sitten mä sanoin vaan, että sen takia, että mä saan työkokemusta. Että sit ensi kerran kun mä haen, niin se on ihan eri asia. Mä oon taas myöhässä. Tää on mun niinku 18 minuuttia aikaa parturissa. 5 kilsaa matkaa. Navi. Hyvää huomenta ja oikeastaan mun huomenna alkoi 3 tuntia sitten. Sain tossa tehty just mun abstraktin siihen artikkeliin, että mulla on ollut vähän tämmöstä nykivääryttää mun artikkelikirjoitus, mutta nyt on sellainen hyvä fengsu, että mä saan sen oikeesti valmiiksi tässä toukokuun aikaan. Tänään on Pasi Koivuspäivä. Pasi tulee meidän himaan. Ja mä oon itseasiassa vähän myöhässä. Mä oon 25 minuuttia tässä aikataulusta myöhässä. Pakko lähteä nyt treenaa ja ois vähän allemenoja ja raakoja, että illalla on iso tempaus. Sillä on vaan niin hyvä ilma, että tekisi mieli ottaa aurinko. Täytyy toivoa, että Pasi pystyy tekemään setit tänään aurinkopaisteessa. Aamureni on huono puoli ja se, että salilla on tällaista. Eli tyhjää. Toisinaan meillä oli sellainen tilanne, että aamuisin kävi aika usein noit luistelijoita jääkiekkoilla, että nekin on kadonnut jonnekin. Että saa ihan rauhassa reenailla täällä. Mä kyllä itseasiassa tykkäisin, että olisi edes muutama ihmissielu. Et se on aika puuduttavaa pahtaa menemään päivästä toiseen yksinään, mutta onneksi iltapäivisiä väkeä. Mä olin 11 kotona ja Pasi tuli tähän. Mun piti kuvaa meidän sessio vähän, mutta meillä oli aika intiimejä asioita, niin en sitten vielä uskaltautunut ihan kaikkea jakamaan. Puhuttiin kisaa valmistautumisesta flowsta. Mut nyt on mun aika, eli 12-14 on semmoista aikaa, että mä saan syödä mun lounaan rauhassa ja levätä rauhassa. Tosiaan niin mä oon pyrkinyt nyt aika paljon viettää aikaa pihalla. Normaalisti mä reenaan 2:lta, mutta tänään mä mennään vasta 3:lta. Voi olla, mä siirryn vielä tosta tonne puiston puolelle vähäksi aikaa, että nyt tekemään ulos töitä ja syömään lounas. Elämässä pitäisi tehdä semmonen ratkaisu, että lähtee joka kerta siihen kohtaan, kun suunnittelee lähtevänsä. Mä suunnittelin tossa 45 minuuttia ja sit nyt mä lähden reenaan, että mä oon ajoissa lämmitellyt, kun Mika tulee.
Sitten mulla soi 3 kertaa puhelin, nyt kello on 45 minuuttia, eli 3. Ja mä oon taas myöhässä. Tai mä oon oikeastaan myöhässä, mä oon vaan eri ajassa. Kyllä tästä vielä kerätään. Miksi mä oon tätä ennemmin keksinyt? En mä oon siis ikinä myöhässä, mä oon vaan eri aikaa kuin muut, niin paikalla. Eri asia. Viimeinen sarja ja sitten kotiin. Niin vähän mä luotin sitä, että mä oon tehnyt kuulokkeet pois, mutta mä oon huono. Tää on vaan niin ihmeellisiä, siinä on mun kyykkyasemassa kyllä, että mä en oikein, että vaikka kulkee kyllä ihan hyvin. Enää 3 tuntia ja sit mä oon 30. Vanheni vanhemmin. Millaisena kohan mä herään aamulla? Jalkapallo tuli kannattu, tuli kolmio. Siinäkö se nyt on? On nykyinen ex-klik. On. Mä ihan luulin, että se oli saksia tarinaa, mutta taisikin on ranskalaista. Ranskassa on niin paljon futishuligaaneja, että tänne on rakennettu omat putkat. Että pääsee toi huligaanit kesken pelien sitten tänne. Ja tää sitten kuvataan. Ja otetaan sormenjälkiä. Ei kaatu toi. Reeni tehty ja nyt täytyy lähteä syömään, kello Suomen aikaa 11:30 ja aika poikki. Muksukin otti maksimirautoi. Kello on 9 ja aamujumppa hepuntarin. Kaksi tai tyyppiä varjostaa mua tuolla, niin mä koitan kävellä vähän reippaa. kisa ohi ja kävin pahennusta aiheuttamassa. Joo, pahennusta aiheuttamassa tuolla pukukopissa, kun mä en saanut sitä lukkoa ja sitten sinne tuli meidän kuski. Nyt meidän kuski ei puhu mulle mitään. Ai ei. Vaikka mun mielestä mitään pahaa ei tapahtunut, mä olin ihan vaatteet päällä, mutta hän vähän hätääntyi niin ilmeisesti. Tempaus ei liikkunut mihinkään, oli tosi kuuma ja sitten mä vaan valitin koko ajan. Mä itse asiassa valitin koko päivä, mä valitin siitä, että tuli aamupala oli huono ja reeni oli huono ja Sami huusi yön ja Robertilla oli vääräväriset sukat ja Matiaksen tanko oli koukussa ja kaikkea nyt muuta mitä voi ollakaan. Ja kasi teepasi oli ihan hirveä kauhennus. Lämmöt meni hyvin, mutta sitten
92, niin 2 kertaa eteen, ettei siinä ole oikeastaan yritystä. Ei mihinkään, niin kuin Robertti sanoi. Ja sitten työnnötti, 10 oli ihan jees, 14 oli tosi jees ja 18 oli vähän semmonen... Tältä. Robertti kommentti kuin 18. Eli tää on vähän kyseenalainen, että juoksin. Sami väitti, että mä en saanut sitä haltuusta nostaa, mutta sain alasmerkin. Sitten mä kävelin pois sieltä lavan reunalta, että se tanko ei tipu lavasta ulos, koska sitten se sylkyy. En ole kyllä elämässäni juossut noin sen raudan kanssa niin paljon, että siitä huolimatta niin sain sen noston ylös. Että ehkäpä jos sun kohilleen, niin pystyisi yli 20 työntää. Mutta silleen se Robertti sanoi, että naisten painonnostossa on helppo pärjää. Slow motion, slow motion. Hyvä Sami! Siellä on! Potkua, potkua! Donc c'est parti pour la remise des récompenses. Donc dans les minimes, c'est... Non mais j'avais qu'une demi-heure et... Tultiin valkeuteen. Me ollaan tänään turistipäivällä niin Pariisissa. Mennäänkö? Ja sitten mennään soutelemaan jonnekin seinelle pyörimään veneellä. Työmiehet sunnuntai, niin kuin Robertin asiat sanoo. Turistiristeily käyty ja täällä on ihan törkeen kuuma ja nyt olisi tarkoitus lähteä syömään lettua paikalliseen lettupaikkaan. Kierrettiin tosiaan veneellä tuossa toi Pariisin päänähtävyyttä. Pitäis kyllä tulla uudestaan. Mä oon siis viimeksi ollut, kun mä oon ollut 10, niin. Täällä on kyllä mahtava. Robert on todennut, että työmiehen kelpaa. Tosiaan ollaan tullin vieraan täällä. Et he esittelee meille paikkoja, paikallinen tulli. Ja nyt lähdetään syömään sitten ne lätyt. Toivottavasti on kattava meidän lounas, kun tää aamupalat on vaan tällaisia kroisanttia ja marmelaani. Ei jäädä tästä jalkoon. Tanssi vähän mulle. Paikallista metrokulttuuria. Puhemusiikki. Looks very nice for 1 euro. Good price. Eli sellaisetkin on täällä Ranskassa, että me jatketaan nyt vielä käydä tsekkaa Notre Dame ja huomenna olisi aika lähteä kohti kotiin. Taas yksi kisaviikko selätetty, seuraava kisaviikko on sitten ne rönniin, että tää oli mun... Eli tää oli viimeinen kisa todennäköisesti kuudessa missä koskaan, että sitten tulee uudet painoluokat. Nähdään siis taas ensi viikolla Suomessa. Adios. Hiuttakaa kameralla.